No niin, nyt on sitten torstai-päivä ja tässä sitä sitten ollaan ja tässä koripallo. Eipä tällä käynyt. Vitun mulkku. No sehän tuli juuri osuva siis se lausahus. Noin. Sehän kimposi juuri kummallisesti tietokoneen monitorista. Haista vittu. No, se siitä. Onko se muuten oikee? Kyllä siinä on puhelinlinja. Toi pistoke seinässä, hyvä juttu ja siinä on pantu kirjua käymään. Ja se jäi se homman nimi siihen, kun minä olin toimittaessa halkomiehelle puukuorma, mutta sinä ehti tulee yö, niin piti lähteä nukkumaan tänne. Tyrytetään eka ne tarpeet. Kauheita tyydyttämistä ja panemista. Miten se on niin ihmeellistä, että tarpeiden tyydyttämistä, oluen tai kiljun panemista, miten se on niin kummallista nykyiset kaikki on sosta vähän sitä sun tätä, että en kyllä tajua. Kai se on vaan se suomen kieli sit semmossa, että siinä on vähän tämmösiä erilaisia hassuja juttuja, jos niikseen tulee. No siinähän oli aikamoiset. No, kyllähän sitä paskakuski hommissa voi tehdä kaikenlaista, kunhan haiskahtaa siinä hommassa paskalle. No joo, lähetään nyt sitten toimittaa niitä halkoja, eiköhän se halkomieskin ole herännyt sitten ja täällä näin. Nää on syönyt, söin tuolla makkata aamiaiseksi, tai aamiaiseksi, tai sanotaan päivälliseksi, miten sitä nyt niin erityis. Nonni, sytyhän. Thank you. Aika ihmeellistä. Siis toi, että se ei ota siihen aina kiinni. No nyt, kuuluu selkeä tommonen naksaus. Kyllä se siinä tulee. Tästä näin mennään tää mäen nyppylä ylitte. Mikä omilla mailla ollaan, niin mikäpä siinä. Laitetaan ylävaihteet ja siitä tosta vähän käsikaasua. Tästä tää siitä alkaakin tää sitten, että lähetään sinne halkomiestä moikkaamaan. Siinähän se tulee ihan mukavasti perässä, että eipä tässä se ihmeempiä. No niin, aletaan olen kohta puoliin perillä ton halkomiehen luona. Päästäisköhän me tästä, ainakin ennen ollaan päästy. Tästä näin, oho. Otetaas toi, siinä se seisookin. Antaa käsillä merkki, että mikä on se oikea suunta.
Nyt sit se käsikaasu minimi. Sitten noin, sehän onnistui heti ensi yrittämällä itse asiassa. Meneeköhän se siihen? Toivotaan nyt parasta. Ai niin, mutta... arvakkaa mitä. Voihan varani aamukrapula sanon minä nyt. Naiset niin pökkely, että unohtu täysin avata tää takaluukku täältä. Tota on sattu joskus aikaa sitten ennenkin. No. Nyt se uudelleen sitä kippaa, kun se laskeutuu automaattisesti. Onkos näis kohdalla? Niin on vähän vaavampaa. No nyt. Ostu kalia ja makkaroa, niin eiköhän sillä pärjää. Ja voi tehdä varmaan lisääkin no niin. Tarvihen näitä, niin voit jaksa tehdä sitten sillä rahalla ja makkaralla. Niin. Ei muuta kuin morjens. 1920 markkaa sai. Siinähän meni serkkukin ohi. Arvas muuten mitä? Haluatko nähdä tähtiä? Siinä on sulle yksi tähdenlento. No, nyt on viime aikoina niitä hieman vaivannut stressi, niin täytyy vähän... Hei, mitä? Se putos maallepi se viinapullo. No. Toivottavasti se unohtaa, että kuka. Täytyy nyt vaan toivoa, että halkomies saa semmoisen lyhytaikaisen muistinmenetyksen ja unohtaa, että kuka sitä tinttas. Eiköhän se sen piakkoon sitten niin unohda kuitenkin senkin kaunan, vaikka se muistaisikin. Koska toi halkomies kuitenkin on semmonen, että nää on sen kanssa tässä hyvissä väleissä niin ollut ennenkin niin kyllähän se nyt on ihan semmonen asiallinen tyyppi. Nonni. Tämmöstä hommaa oli tässä nyt. Se oli suoraan ikkunan läpi. Niin no. Semmosta. Ja juna kulkee vaan. Mut meidän täytyy nyt hakea tähän traktorin, niin tähän täytyy hakea sitä polttoainetta. Otetaan tuo traileri tosta pois. Kuitenkin on sitten tässä halkomiehen pihalla oottamassa. Kyllä se halkomies viimeistään tuossa trailerista tajua, että kuka sitä tinttas. Mutta huristellaan kylille. Onko tää matka liian tylsä? No,
Minä voin jotain laulaa. Tää on tosi tattuva täytejakso. Jos tää ei tuu sun mielesi jäämään, ota yhteyttä lääkäriisi tai mee käymälään. Biisi listalla tilanne kaoottinen, se ei ole tietonsa biisin olla kuuntelen. Se oli siinä se. Joo, ja homman nimi tosiaan se, että haetaan moottoripolttoöljyä tähän traktoriin. Ops, nyt on hikasta äkkiä. Mikäs oli se? Tossa etuhydrauliikka on tämä. Hyvä. Ei, onks tää nyt se Peräjärven? Täs tosta sanoit, Jani. Mäkin haluan nimittäin hieman pilailla tässä kevennykseksi. Onnistuu ehkä paremmin tältä sivulta. Oho! Paremminkin onnistu, kun osasin kuvitellakaan. Pilallas vähän ton Petterin kanssa. Noni. Menes nyt siitä kumolle, nonni. Toni sentään osas väistää traktoria. Petteri on siinä nyt ketistettynä. Siinä oli Petteri. Ja sit täältä käydään hakemassa sitä moottoripolttoöljyä. Onko se muuten tällä puolella? Ei oo tällä puolella, se on tuolla toisella puolella nähtävästi se. Joo. Tossa se on joo se täyttöaukko. Tässä käännän tän traktori, hetkinen vaan. Tässä me ku ihan pieni tovini, johon aukee moottoripolttoöljynkin ovi. Niinhän se taisi mennä vaikka kuinka. No niin kuin teidän miestä. Noniin, nyt on tankki täytetty ja se oli suurin piirtein puolillaan. Joo. Kah, no ehto on möllykkä tää sinulle. Hitto kun kusettaa. No, no voi nyt hyvään tähän, ei kai sinun nyt siihen ois tarvinnut no, kusta. Kun minulla on pikätysvaivoja. Voi helvet. Mutta Teimo, eikö sinä tiedä, että minulla on pikätysvaivoja? Se väittää, että se pitäisi pitää ne ötökät. Teimo tuntuu olevan vähän äkkipikassa sorttia. Heti kun se pölypilivin laantuu, niin samaan tein on ötökät vaan. Mä tosta otan muutaman, kun se kerran niitä huomaamatta mainosti. Ei saada nää pörreä hetkeä sen jälkeen. Vähän noita sipsejä nyt vaihteeksi. Onko Teimo kuullut mitään työmiehen hymystä? Ei oo tainnut kuulla, kun ei ainakaan vastausta kuulu.
Tai sitten ei haluakaan tietää. Täytyy vähän stressiä lievinnyttää näin. Näin se onnistuu. Mulla on nyt ollut Teemo tässä viime aikoina, niin pinna vähän kireellä. On ollut paljon semmosia raskaita puuhommia tossa. Ja nyt tumppasin vielä ton tupakan suoraan Teimon rintaa. No, semmoista se ohi toisinaan se. Ihan semmoista hassunkurista touhua. Pitäisköhän pelata vähän. Paljonkaan tänne 3-4-5 markkaa melkein sanoo, että euro. Kun olen niin tottunut tuohon eurovaluuttaan. No ei tietenkään mitään. Laitetaan sinne lisää. 40 markkaa. Ei, nyt on kyllä huono tuuri tässä. Ei vieläkään. Voi voi, tuossa mä en oo pillan tuo maijot kuoppiin. Teemo on tota mieltä varmaan. Ostaa pelkästään makkaraa ja kaljaa, niin... No, pieni voitto tuli. Villantuu kaikki nää muut tuotteet, kun ei niille kelepoo oikein mikään muu. Hei, ai Teemo on hiljaa, minä koitan pelata no, rauhassa. Joo, ja koitan väliin. Semmosia juttuja. No. Hei, en minä halunnut grillihiiliä nyt sentään ostaa. Mä nyt lukitten to onnea pilan tosta. Elkyt. Markkaa tuli joo. Ei siinä vaan. 45 markkaa minä tähän muistaakseni yhteensä laitoin, joo. Niin se oli. Ei tässä oikein. Tuosta. Noin naamat. Otetaan toi nyt edes pois. No, en tattista tämän kertaisesta. En minä nyt paljon voitolle jäänyt, mutta pienen summan jäi voitolle. Mut tämmöstä. Lopetetaan tähän Teimon kaupalle. Jees.